Outo huomasi, että uudessa kotipaikassa taivaan väri vaihteli kovasti. Joskus taivas oli vaaleanpunainen. Joskus se oli harmaa. Mutta useimmiten se oli sininen. Tänään taivaalla oli kuitenkin useita eri värejä. Vautsi! Isä, mikä tuolla on? Se on sateenkaari. Sateenkaari! Hei, katso noita värejä! On punaista, oranssia, keltaista, vihreää, sinistä ja hei, mitä nuo muut värit ovat? Tiedätkö sinä, mitä nuo muut värit ovat? Nuo värit ovat indigo ja violetti. Indigo ja violetti. Isä, miksei sateenkaaria näy joka päivä? Jaa, sateenkaaria esiintyy vain kun sataa ja paistaa samalla kertaa, kuten tänään. Ai, voidaanko me mennä sateenkaaren päähän? Minä näen sen tuolla. Sateenkaaren päätä on kovin vaikea löytää. Mutta sanotaan, että jos sen löytää, siellä odottaa kulta-aarre. Kulta-aarre! Vauhtia, isä! Mennään! Lähtisin mielelläni, mutta minun on keksittävä uusi jäätelömaku. Harmi, selvää. Onnea! Pystyyköhän Unto auttamaan? Terve! Terve! Mitä teet? Aion etsiä sateenkaaren pään. Isä sanoi, että siellä on kulta-aarre. Se on totta. Tiedän, koska äiti luki minulle siitä sadun. Jos löydetään se, niin voidaan jakaa se kaikkien kanssa. Silloin kaikki ovat onnellisia. Niin tehdään. Missä se sateenkaaren pää on? Oho, en näe sitä nyt. Minusta sateenkaaren pää on puistossa. Wow! Pyydetään isää viemään. Mennään. Isä! Jaa, mitäs pojat? Mitä mieltä olette tästä mausta? Ihan kiva. Mutta ei ihan kohdallaan, tiedän. Veisitkö meidät puistoon, isä? Olen pahoillani. Minun on saatava oikea maku tähän. Minä voin viedä teidät. Olen miettinyt, minkä värisen kaulaliinan neuloisin. Ehkä kävelypuistossa auttaa minua päättämään. Kiitti, mummi. Onnea jäätelön tekoon, isä. Katsokaa, sateenkaari on tuolla. Vauhtia! Lammen kohdalla. Voi, olin varma paikasta. Katsokaa, mitä kummaa. Kultaa! Sateenkaari oli täällä ja jätti jälkeensä kultaa. Mennään! No voi, ei se ole kultaa, vaan jotain keltaisia kukkia. Voi, miten kaunis väri. Se on juuri sopiva kaulaliinaan. Hyvää työtä, pojat. Katsokaa, tuolla! Sateenkaari on nyt vihanneskaupan päällä. Tulkaa! Minne se katosi? Voinko auttaa? Saisiko teille olla mainioita kultaisia omenia? Oikeastaan me etsitään sateenkaarta. Sateenkaarta? Niitä meillä ei taida olla. Me etsitään kulta-aarretta sen päästä. Ja pää oli kauppanne kohdalla. Hyvänen aika. En ole nähnyt sateenkaartanne. Oikeastaan en ole nähnyt juuri mitään. Asiakkaat ovat olleet tänään harvassa. Harmillista. Ei se mitään.
Pääsettepähän etsimään sitä kulta-aarretta. Kiitoksia. Ei ole täällä. Eikä täällä. Sitten lähdetään. Oh! Herttinen. Ups. Anteeksi. Minä löysin tämän maukkaan omenan ja siitä muistin, että minun piti ostaa niitä. Saisinko 6 omenaa? Ja minä ottaisin muutaman kultaisen sitruunan, samoja kuin tämä. Anteeksi, kun levitimme hedelmät ympäriinsä. Mitä turhaa? Kauppa käy kuin siimaa teidän ansiosta. Tässä on palkkioksi pussillinen kullankeltaisia banaaneja. Kiva! Kiitoksia! Hei Otto, sateenkaari tuli takaisin ja se päättyy sinun kotiin. Loistavaa! Mennään, mummi! Otto ja Unto etsivät ihan joka paikasta. Mutta eivät silti löytäneet kulta-aarretta. Etsiminen on varmaan alkanut janottaa karhunpoikia. Kiitos, mummi! Ei me taideta ikinä löytää sitä kulta-aarretta. Tiedoksi teille. Lähden tästä kauppaan hakemaan hedelmiä. Oi, mistä nämä ilmestyivät? Vihanneskauppias antoi ne meille, mutta saat ne jos haluat. Voi kiitoksia sinulle. Säästit minulta matkan kaupungille. Voi kamala, katso, sateenkaari pakenee. Turha murehtia, pojat. Aina kun etsitte sateenkaaren päätä, te löysitte jotain kullankeltaista, joka oli jollekin arvokasta. Kukat auttoivat minua päättämään kaulalinan värin. Aivan! Ja ne kultaiset omenat ja sitruunat, jotka auttoivat kauppiasta. Ja ne keltaiset banaanit teidän äidille. Niin, aivan. Kultaa ei löydetty, mutta meidän sateenkaari sai monen karhun onnelliseksi. Mutta isä ei näyttänyt kovin onnelliselta karhulta. En ole vieläkään keksinyt uutta jäätelömakua. Mikä nyt neuvoksi? Taitaa olla mietinnän paikka. Kuule, taidat olla oikeassa. Otto siveli mietintäriepuaan ja ajatteli ankarasti. Hän ajatteli kulta-aarretta ja hän ajatteli sateenkaarta sekä sen kaikkia kauniita värejä. Ja silloin... Nyt keksin! Sen sijaan, että käytät vain yhtä jäätelömakua, voisit sekoittaa kaikki maut yhdeksi moniväriseksi sateenkaarimauksi. Sepä vasta mainio idea. Joten isä sekoitti sateenkaaren makuisen jäätelön. Ja kaikki Karhulaakson puiston karhut pitivät siitä. Löydettiin sittenkin jotain sateenkaaren päästä. Kuka olisi uskonut, että sateenkaari maistuu näin hyvältä?